palautan sen Jumalalle, niin mun olisi pitänyt jo 50 000 miljoonaa vuotta sitten palauttaa. Niin, 3, 2, 1. Ei nyt sentään! No katsokaa, tervetuloa mekin saatte kolmoseen tällä kertaa. Tällä kertaa kuvataan mekin saaste. Tänään me kuvataan Verpasen kanssa. Moi! Ja tänään... Okei. Mun vuoro aloittaa. Elikkä niin nopea kuin pystyy. Hän pyytänyt. Sä oot juonut 30 minuuttia. Oi vittu. Tässä on meni äsken. Arjan mä kostan. Kaikille höllöille. Kaikille ihmisille. Mä oon Alia. Teemme kaikille kattoville vaan Alia talo. Videota. Ja tän mekin haastetta. Mä en osaa olla oma itteni niin on Markkin jeneä, koska sillä on 700 tilaa ja enemmän kuin mulla. Ja niin, tänään meidän mekistä. Ja se on mun mekis. Mun mekis. Enkä mä pistän pausse. Verpanen pelaaja. No ei. Mä oon... Siis... Luja. Verpanen! Hei OG Lexa. Hei kaikki, jotka tietää OG Lexa, sun kova jätkä. Vitu lama. Vitu luja. Sitten nyrkkeilee. Odotaan nyrkkeilymatsi OG Lexa. Kuinka kauan sä vittu juot sitä? Oota, mä näytän. Mä näytän yhden jutun. Kato, anna, mä näytän. Se on mun juoma! Mikä on sinun mielipide mekiksestä? Mikä on lumikärme kautta 5? Mä oon Kaapo. Haluatko leivän? Ole hyvä, ota leipä. Syö. Se on terveellistä. Anna tassu. Oh, what's my bro? Tämmönen video tarkoittaa, jos pidit tarkoittaa sekoiluvideoa tarkoittaa jäsus. Syntävää tai muuta kerrottavaa. Tilaa kanava, tilaa Verpasen kanava ja mun kanava.